Olen säveltäjä Outi Tarkiainen. Kotoisin Lapista, Rovaniemeltä, mutta asun nyt Kainuussa. Orkesterit ympäri maailmaa soittavat musiikkiani, mutta minä viihdyn parhaiten täällä pohjoisessa. Sain idean oopperaan 2014, kun tutustui Virginia Woolfin esseeseen Oma huone. Se räjäytti tajunnan, kun aloin ymmärtää, miksi kaunokirjallisuuden klassikoiden naishahmot oli aina tuntuneet mulle niin epätodellisilta. Siitä lähtien etsin tilaisuutta saada säveltää teoksesta oopperan. Woolfin esseihän tunnetaan väitteestään. Naisella pitää olla omaa rahaa ja oma huone, jos hän aikoo kirjoittaa. Oopperassa naiset ovat näyttämän päätähtiä. He etsivät vastausta siihen, miksi vuosisadasta toiseen ovat jääneet miesten varjoon yhteiskunnassa. Rakkaus on oopperan läpikantava teema eri muodoissaan. Äidin rakkaus, miehen ja naisen, kahden naisen rakkaus. Mutta rakkauden hinta on ollut naisille usein kova. Sain oopperan valmiiksi ollessani viimeisillään raskaana, meidän kolmatta poikaa odottaessa. Minusta se kuuluu oopperan loppuhuipennuksessa. Siitä tuli niin emotionaalinen, niin värikylläinen. En usko, että kukaan mies olisi koskaan säveltänyt sellaista musiikkia.